Isäni kuoli 29. päivä 12.76, eli mä olin reilun 2 kuukautta. Se tunne isän kuolemasta vapautui. Siinä haudalla mä itkin ja huusin, että miksi sä jätit meidät. Se vaati todella vakavan trauman, että mä pääsin siihen kiinni. Se on sun vastuulla aina, että mitä sä teet. Ihan sama, mitä ne herää. Oli ne sitten väkivaltaisia impulsseja tai rakastamiseen liittyviä tai mihin vaan himo. Ihan sama. Mutta sun reaktios on se, mikä määrittää sen. Kaikki kamaluudetkin, mitä sulle tapahtuu, niin ne muhavaa sua niin kun siihen suuntaan, että sit sä lopulta pystyt valitsemaan itselle sen ehkä optimaalisimman tien, käyttää sitä kaikkea. Tervetuloa Saavutuspodcastin matkaan. Podcast sisältää vinkkejä, ajatuksia sekä inspiroivia tarinoita, joiden avulla pääset lähemmäs unelmiasi ja pystyt saavuttamaan asettamasi tavoitteet. Ole oman elämäsi tarinankertoja ja valitse itse tarinasi suunta. Nautin matkasta. Jaksossa vieraana Tuomas Malinen. Puhutaan tärkeistä ja ajankohtaisistakin asioista, mutta ennen kuin hypätään jakson pariin, niin pyydän, että jätä videolle peukku ja heitä joku kommentti tuohon alas, koska se auttaa ihan älyttömästi YouTuben algoritmien kanssa ja sitä kautta saadaan uusia kuuntelijoita ja enemmän vieraita tulevaisuudessa. Kiitos seurasta, nauti jaksosta. Tervetuloa Saavutuspodcastiin 3. kerran, Tuomas. Kiitoksia. Viime jaksossa ja sitä edellisessäkin jaksossa mentiin aika syvälle semmoiseen henkilökohtaiseen tarinaan ja ei ollut suunnitelmissa, että mennään yhtään kevyemmällä tässäkään jaksossa. Sanon tähän alkuun, että jos et ole niitä aikaisempia jaksoja kuunnellut, niin käy tekemässä se ennen tätä. Mutta esimerkiksi edellisessä jaksossa me puhuttiin muun muassa sun teiniän pakko-oireiden ajatushäiriöstä ja erilaisista käyttäytymisestä, mitkä on sieltä jostain lapsuudesta johtunut, masennusjaksoista, psykologilla käynnin aloittamisesta ja sitten psykoterapeutilla itse kuitenkin, joo. Hyvä tarkennus. Psykoterapia ja sitten kuinka esimerkiksi tämmöistä oireistoa ja ajatushäiriöitä pystyy käsittelemään, muun muassa meditaatio. Mutta tässä jaksossa niin sukelletaan vieläkin syvemmälle vähän tämmöiseen sun henkilökohtaiseen elämään ja ehkä palataan siihen ensimmäisen jakson tilanteeseen, mistä kaikki on niin kuin alkanut näiden ainakin omien sanojen mukaan niin kuin aikuisijällä, kun olet lähtenyt purkamaan näitä asioita, niin sieltä isän kuolemasta asti ihan. Haluaisitko kertoa tästä vähän enemmän? Joo, tässä on silleen, niin kuin, eipä tiedetty, kun tätä aloitettiin, että tässä tulisi tämmöinen sarja, joka niin kuin seuraa tavallaan. Tässä on niin kuin alkanut oikeastaan niin kuin sen niin kuin poliittisen projektin kanssa, minkä mä aloitin silloin toukokuussa 2020. Niin, tämä on pikkasen aikaisemmin jo, oikeastaan ehkä vuotta noin aikaisemmin, niin alkoi aika voimakas niin kuin semmoinen henkilökohtaisen kasvun vaihe. Ja tämä on tosissaan, niin ollaan niin kuin, se eka kerta nyt oli, niin kuin nyt kun tälleen miettii, semmoinen pintaraapaisu. Ja toisessa sitten mä otin aika kovan niin kuin riskin siitä, että menin niin kuin hyvinkin henkilökohtaisiin asioihin. Mutta siitähän tuli todella paljon hyvää palautetta. Ja nyt tämä tavallaan niin kuin jatkuu siitä, mutta tässä on silleen niin kuin melkoinen tilanne, että tässä on niin kuin tavallaan, mä täytin siis 46 viime viikolla. Onneksi olkoon. Kiitoksia. Tämä on niin kuin oikeasti, nyt ollaan niin kuin päättämässä jaksoa, musta tuntui, joka alkoi silloin lähes 46 vuotta sitten. Eli siis tämä on tullut niin kuin melkoiseen vaiheeseen, mutta se tosissaan niin tämä isäni kuoli 29. päivä 12.76, eli mä olin reilun 2 kuukautta siinä. Ja niin kuin silleen niin kuin monet ihmiset joskus kysyy, että miten niin kuin, miten mulla on siis isään semmoinen tavallaan semmoinen suhtautuminen, että hän on mulle niin kuin ilmaa. Ja mä sanon, että eihän mä tuntenut häntä. Mut sitten niin kuin, tavallaan niin kuin paljastuu, että se ei itse asiassa kaikilta osin pitänytkään paikkansa. Eli siis tässä niin kuin alkoi semmoinen prosessi, siitä on aika tarkkaan nyt vuosi, mutta tosissaan tämä on niin kuin 27. päivä lokakuuta, kun nauhoitetaan tätä, niin about noin vuosi sitten mä olin silloisen seurustelukumppanini, eli Ilkka Hämäläisen kanssa, niin oltiin tuolla isäni haudalla
käymässä. Mä olin siis Joensuusta kotoisin tai siellä syntynyt. Ja niin kuin hänelle oli noussut aikaisemmin niin kuin semmoinen, nimi mainittiin ihan syystä, se selvi myöhemmin, mutta siis semmoinen niin kuin kuva, että hän oli ihmetellyt, miksi mun suhtautuminen isään oli niin kylmä. Ja siellähän sitten niin kuin tavallaan sillä viikonloppureissulla, mikä sitten kulminoitu sinne niin kuin isän haudalle, niin sai mut puhuttuu siihen tilaan, että se tunne sieltä isän kuolemasta vapautui. Ja mä oikeasti siinä haudalla, niin mä itkin ja huusin, että miksi sä jätit meidät. Että se tuli hyvin niin kuin primitiivisenä reaktiona. Ja mä olin itse todella yllättynyt siitä, että semmoinen löytyi. Ja se on niin kuin, ex-vaimoni on niin kuin monta kertaa, hän toimii semmoisella alalla, sanotaanko näin, että tämmöiset asiat on nyt arkipäivää, niin ainakin hyvin tiedossa. Niin hän on niin kuin pitkään meidän suhteen aikana monesti niin kuin maininnut tästä ja niin kuin sen nostamasta niin kuin tavallaan tunnekylmyydestä, mitä se on tuonut. Mutta ei sitä niin kuin pystynyt mitenkään niin kuin tunnistamaan, kun sä et pääse siihen 2 kuukautta, sen sä et pääse millään aktiivisella muistilla, sä et pääse siihen kiinni. Tietenkään. Mutta se ei tarkoita sitä, että sä olis kokenut sitä. Eli siis se on niinku sulla tunnemuistis tämmönen trauma, niin se oli mullakin. Eli siis siinä kävi, että just kun olin niinku tänne saapunut, niin siitä poistui yhtäkkiä ymmärtämättä, niin poistui toinen henkilö ja sitten toinen jäi niinku suremaan. Eihän äiti mulle sitä niinku suruaan silleen näyttänyt, totta kai se oli meidän välillä. Ja siinä ei niinku pystynyt, tai siinä niinku tavallaan niinku se äidin ja pojan välisen tai lapsen välinen suhde, niin se ei pystynyt muodostumaan niin kuin normaalilla lailla semmoiseksi niin kuin välittäväksi. Ja se aloitti tosissaan niin kuin semmoisen prosessin, joka nyt on tullut silleen niin kuin johtopäätökseen, että mä oon niin kuin ymmärtänyt hyvin pitkälle sen koko kuvion omaa persoonaa niin kuin hyvin pitkälle. Ja mikä tässä on ollut niin kuin tavallaan hurjinta, oli, että se vaati todella vakavan trauman, että mä pääsin siihen kiinni. Ja eräs niin kun pitkään tämmöistä ihmistyötä tehnyt ystäväni sanoi mulle, että se nimenomaan menee niin. Ja terapeutikin myöskin, että sä harvoin pääset siihen kiinni, ellei sun elämää ravistella sillä tasolla, niin kun ihan perustavanlaatuisella tasolla, että ne kaikki niin kun tunteet sieltä tavallaan syvyydestä nousee siihen pintaan. Ja tää on tosissaan niin kun nyt on alkanut löytyä niin kuin selitykset hyvin moneen asiaan. Että niitä varmaan tässä kun puretaan, niin ne tosissaan on se. Tämä on aika tuore niin kuin oivallus, niin kuin mä sanoin sulle tuossa, kun ollaan puhuttu, niin että tämä on oikeasti niin kuin pari viikkoa vanha. Viimeiset rippeet ehkä viime viikolla, sitten tämä niin kuin paletti niin kuin kasaantui. Oikeastaan sanotaan toissa päivänä. Niin tämä on niin jäsentynyttä, välttämättä, kun ne viimekin haastattelu oli, jossa mä olin pohtinut sitä asiaa todella kauan, ja se oli enemmänkin se, että nyt mä kerron tästä. Ja silloin, niin kun mä muistan sen haastattelun aikana, niin oli semmoinen vaihe siinä, että pitäisikö mainita tästä, niin kun tästä isän hommasta enemmän jotain, että mulla oli jotenkin, että se voisi liittyä siihen, mutta se tuntui silloin liian henkilökohtaiselta. Mutta se oli siinä marraskuut silloin, kun se oli marraskuun joku, vai mitäkö se oli? Joo, kyllä se marraskuun taas. Se prosessi oli silloin jo käynnissä, mutta mä en niin kuin oikein kunnolla tajunnut sitä silloin vielä. Mutta tosissaan niin nyt sitten elämä, tämä viimeinen niin kuin vuosi syntymäpäivästä syntymäpäivään oli niin kaoottinen ja dramaattinen, että se on aiheuttanut semmoisen niin kuin, todella semmoisen niin kuin kasvupyrähdyksen ja voi sanoa, että niin kuin, tuonut valtavan helpotuksen omaan elämään, että niin kun tätä ruvettiin niin kuin, oliko se elokuussa, kun tätä vähän, milloin mä olin sulle kirjoittanut, silloin mä taisin soittaa sulle, niin tää ei ollut tää kokonaiskuva vielä mitenkään mulle niin kuin valmis, mutta tästä tuli siis kaikki ne kauheuksine niin hirveän niin kuin kaunis tarina, johon niin kuin osallistui useammat ihmiset, ja niillä oli aivan, kaikilla oli aivan ratkaiseva rooli siinä, että mä pääsin tähän pisteeseen. Eli mitä tässä nyt mainitaan, niin mä nyt ehkä haluan tähän alkuun jo sanoa, että mä oon itse asiassa tässä vaiheessa mä oon niinku kiitollinen kaikesta, mitä tapahtui. Vaikka tässä nyt käy ilmi, niin siinä oli niinku kaikki aika hurjaa.
sellainen disclaimeri tähän alkuun. Joo, joo. Ja mä haluan just nostaa tota vielä, korottaa erityisesti esille tota, mitä sanoit, että nyt on 46 vuotta mennyt siitä isän kuolemasta, ja miten itse tälleen on alkanut näkemään elämää, että se on sellainen NS-parantumisen matka siitä, että mitä sulle on lapsena, minkälaisia kokemuksia sulle on kerääntynyt, ja sitten sä alat vasta tajumaan, ainakin omalla kohdalla on niin kuin parisuhteiden kautta, just tuollaisen haasteiden kautta alkanut tajumaan, että hei, miksi mä reagoin asiaan nykyään tällä tavalla, ja sit sä palaat sinne, se on pakko tulla jostain isästä, äidistä, miten meitä on pienenä kohdeltu kautta, mitä me ei olla tehty, ja just semmoinen, itse näen, että tunteiden käsitteleminen on yksi ehkä kaikista tärkeimmistä taidoista, mitä elämässä pitäisi oppia. Ja harva on valmis lähtemään sille tielle, tai ehkä yrittää sitten, just kun tulee joku tällainen ikävä tilanne omassa elämässä, sun on pakko kohdata se, että silloin sä alat sitä käsittelemään, mutta se, että sen mun näkökulmasta pitäisi olla just tommoinen itsensä tunteminen ja tunteiden käsittely, niin jatkuva prosessi sille, että aina kun sä huomaat, että sä reagoit negatiivisesti johonkin tai tunnet jotain pahaa oloa, niin sit sun pitäisi kysyä itseltäsi, että minkä takia, että mistä tää heijastuu, että sitä kautta se lähtee niinku kaikki purkaantumaan. Ja sitten just tää niinku tunnekylmyys ja tunneperäiset reaktiot, niin haluat sä siitä vielä avata vähän enemmän? Joo, kun tässä oli niinku semmonen hyvä, kun mainitsit ton, koska tota, mullahan on silleen, että tota, varmaan geneettisesti ja muutenkin niin, siunattu tai kirottu niin melkoisella määrällä niin kuin päättäväisyyttä ja tahdonvoimaa, sanonko näin. Ja siinä sitten reilun sinne itse sen meditaation jälkeen, niin mistä puhuttiin viime jaksossa, kun mä sain tavallaan sen häiriön hallintaa, niin itse asiassa kävi niin, että tota, mä niin kuin täydellisesti ohitin. Niin kuin, mä niin kuin järjestelin elämäni tahdonvoimalla tunteita myöten, että ne on näin naks, ja se oli niin kuin siinä, että mä niin kuin tapahtui semmoinen melkoinen niin kuin kovetus, että mä olin niin kuin, tosissaan niin kuin ekas jaksossa kävin, niin siis tosi empaattisesti kasvatettu, empaattinen mä haluan olla, mutta niin kuin omissa tunteissa niin mä olin täysin ehdoton. Niin, ja sitä sanotaan, että kun vanhempi kuolee, niin silloin susta tulee aikuinen. Toki sitä se ei ole 2 kuukautta, tässä on vielä, mutta. Joo, mutta se jäi niinku tavallaan roikkumaan siihen, ja niinku sit se manifestoitu, että sit itse asiassa niinku mä oon ymmärtänyt, että se niinku tavallaan siihen pikkupoikaan tullut se julmuus, ja sitten pelkästään niinku äidin kanssa kasvaminen jotenkin oli silleen, että siinä vaiheessa, kun sitten tosissaan tämä teini-ikä alkoi, Niin se miehisyys, mikä minussa oli nousemassa, niin en mä sitä osannut käsitellä. Ja se kääntyi sisäänpäin niin kuin pakkoajatushäiriöksi, väkivaltaiseksi pakkoajatushäiriöksi. Ja tosissaan niin se on niin kuin se, miten, mihin mä tuossa viittasinkin, että sitä mä pohdisin viime haastattelussa, että olisiko pitänyt sanoa, jos ei ollut silloin sen aika. Mutta se toi niin kuin, ja se niin kuin semmoisen kanssa kasvaminen, sen kaiken, niin se tuo suhun niin kuin valtavan määrän niin kuin julmuutta siihen persoonaan. Ja se on niin kuin tavallaan kaksiteräinen miakka siinä mielessä, että sä, jos ei olisi niin kuin empaattista, että se semmoista kasvatusta, niin mehän tiedetään niin kuin psykoanalytiikasta, että sit niistä ihmisistä saattaa hyvinkin tulla psykopaatteja. No mulla ei semmoista ollut, vaan täysin päinvastoin, niin musta tuli niin kuin hyvin empaattinen ihminen, ja sitten se toimi silleen mielenkiintoisella tavalla, tota, niin kuin vaikka parisuhteessa tai muissakin läheissuhteissa, että mä en niin kuin aina huomannut, että mä tein hyvin nopeita käännöksiä saatoin tehdä. Mä en niin kuin huomannut, että toinen, niin kuin, että se satutti sitä toista. En mä tahallisesti loukannut enkä mitään, mutta yhtäkkiä vaan, no niin nyt mennään tonne ja silleen, että no mitäs nyt kävi. Mutta sen kääntöpuoli oli se, että tota, et en mä sit oikein niin kuin hirveästi loukkaantunutkaan mistään. Että siitä on joku 10 vuotta, mä ex-vaimoltani kysyin siinä, että mä oon ruvennut ihmettelemään yhtä juttua, että minkä takia niin kuin tässä lähipiirissä kaikki, jotka ei muille kiukuttele, niin mulle ne kaikki huutaa. Ja se sanoi, että kuule, se on vaan niin yksinkertaisesta syystä, kun sulle voi olla turvallisesti vihanen. Kaikki tietää, että sä et mene rikki. Sitten mä oon sille, okei, mä hyväksyn tämän ja jatkettiin sillä. Mutta niin kuin mitä tää toi, että sulle ei muodostunut sitä, niin kun, tai että isä poistui siitä ja sut silleen muodostunut niin kun äidin kanssa semmoista läheissuhdetta, niin se on totta kai niin kun kaikki naissuhteisiin jäänyt semmoinen niin kun, tavallaan niin kun kylmyys siihen.
Et miten mä oon näyttänyt rakastamista, niin se on ainoastaan niin kuin käytännössä tekojen kautta. Siis, että minä osoitan sen, sitä puhuminen ja semmoinen lämmin kanssakäyminen ei ole ollut niin kuin mulle mitenkään olennaista. Ja se on tässä nyt, tätä sitten puhutaan ihan lopuksi, mutta kipeä juttu tässä kaikessa oikeastaan, voi kai sanoa näin, että sitten tämän mun kovan kuoren, niin se mursi yksi ihminen, yksi nainen, ja se muutti sen niin kuin, se niin kuin pamahti ns. Paskaksi siinä, se koko homma. Ja toki mä olin sen prosessin aloittanut aikaisemmin jo, mutta tässä on niin kuin ehkä yhtenä semmoisen kantavan teeman tässä semmoinen nöyrtyminen sen hyväksymiseen, että niin kuin tunteille sä et voi niin kuin mitään, vaikka mä yritin parikymmentä vuotta, mä niin kuin hyvin tarkasti järjestelin niitä. Mutta todellisuudessa, niin sille sä et voi mitään, sä voit ainoastaan niin kuin, päättää sen, miten sä vastaat niihin. Se on sun vastuulla aina, että mitä sä teet. Ihan sama, mitä ne herää, oli ne sitten väkivaltaisia impulsseja tai rakastamiseen liittyviä tai mihin vaan, himo, ihan sama. Mutta sun reaktios on se, mikä määrittää sen, mutta sä et päätä, tuleeks ne vai ei. No se on niinku, se on toisaalta nöyrtää, että se tekee nöyräksi, mutta myöskin niinku, että se niinku, mun mielestä se on semmoinen vastuu, mikä nykypäivänä ihmiset on vähän niinku hukkunut. Että sille annetaan vaan, että kun musta tuntuu, niin mä teen näin. Kun se ei koskaan ole, niin se on aina sun omassa päätäntävallassa, ihan sama miltä susta tuntuu. No, kyllä kaikki reaktiot on sun omalla vastuulla. Vielä ehkä palaten ihan ensimmäiseen jaksoon, niin oliko sulla lapsena niin kuin isähahmoja? Sä olit aika paljon silloin mummolassa semmoista, mutta oliko ukki elossa vielä? Joo, oli siis, mulla oli siis isähahmoja oli paljon, mä itse asiassa sit valitsin niistä se, että mä haluan käyttäytyä näin. Et se oli silleen niinku siistiä, että sulla ei ollut kukaan siinä lähellä, vaan sä katsoit. Mutta tässä itse asiassa juurikin kävi, oltiin tuossa hautajaisissa ja siellä yksi, jota olen pitkään aikaa nähnyt, sanoi, että mä näytän ihan mun isoisältä. Ja sitten äidin kanssa siitä puhuttiin, että okei, saattaa olla näin, mutta luonne on ainakin sama. Hän oli niinku tosi kova tekee työtä ja niinku, tavallaan niinku äkkipikainen. Hänen kanssa me tehtiin paljon töitä siellä maatilla. Ja se oli niinku hienoa, että se, että papan kanssa oppi sen, että sä saatut riidellä ihan mistä vaan, sit kun selkänsä käänsin, niin se oli siinä. Että aina ne asiat riiteli ihmiset. Ja se jotenkin kävi mun luonteen kanssa hyvin yksin. Ja sit kun tuli niinku muualle, niin sitä ajattelin, että no, nythän tässä kaikkien kanssa voi riidellä, mutta ei, jotkut ihmiset menee ihan, kun rupeat riitelemään, niin hajoo ihan täysin kappaleiksi. Sitten mä olen ensin, että mikä juttu tää nyt on, että et silleen. Mutta nyt kun oikein mietin, niin mä isän puolen isoisä en niin silleen tuntenut, mutta hän fäntä kuulemma pelkäsi koko kylä. Että okay. Ei se nyt ehkä siitäkään puusta omena niin kauaksi ole pudonnut. Mutta kyllä mä eniten niin muistutan tällä hetkellä, kun ajattelen niin tätä äidin puolen isoisää, niin että hänkin oli hirveän eläinrakas ja mitä mäkin on tämmöistä todella huolehtiva. Mutta sitten vaan semmoinen hyvin oman tiensä kulkija, järpäinen ja myöskin sitten niin toisinaan riitelevä. Että mä arvostan isoisää, nythän ne on tietenkin edesmennyt, mutta todella niin kuin paljon. Että se oli sodan käynyt mies ja tosi niin kuin vaikean elämäntilanteen kaikki veti läpi, niin se on ollut, hänet on ollut upea tunte. Ja kyllähän se menee silleen, että se isäpuolen puuttuminen varmasti on vaikuttanut, tai siis isän puuttuminen on varmasti vaikuttanut siihen, että ei se ihan sama ole, kun se olisi se oma isä siinä. Ei. Ja se, että kuinka paljon se ylipäänsä semmoinen keskustelu, kun jos naista, tyttöä sattuu, niin he yleensä puhuvat tyttökaverin kanssa siitä, mutta miehet ei kyllä keskustella. Onko sulla yhtään ystävää, jolle sä puhut näistä vai? Ei, on mulla sitten ollut silloin nuorena. On siis nuorempana ollut monenlaisia ystäviä, sanotaanko näin, mutta kyllä se siitä tästä häiriöstä, niin siitä ei tiennyt tiedäksä kukaan. Se oli mun ihan oma taakka ja se oli hirvittävä taakka kantaa niin pitkään, kun mä sitä tannoin. Siinä tuli parinkympin kohdilla tunnille, tuli semmoinen ystävä, oli niin kuin samanlainen siitä vasta. Mutta se oli kyllä se teini-ikä, ja silleen kun ajattelee, että niin kun, jos ajatellaan, että lapsena sun on, niin kun sulle muodostuu nämä läheissuhteet ja se tunne siten, että niin kun sun vanhempi semmoinen läheisyys, niin sitten teiniässä sun pitäisi opetella tavallaan niin kun miesten ja naisten välistä semmoista. Ja se oli ihan ei toivettakaan, se meni aivan täysin pipariksi se teinikä siinä, että kaikki niin kuin vahvisti sitä tendenssiä. Ja mä oon tässä niin kuin miettinyt, että se on kyllä muokannut persoonasta siinä mielessä,
niin, niin kuin kovan ja kuin auktoriteettia kunnioita yhtään, että et olisinko pystynyt tekemään tätä kaikkea ilman sitä, niin mä veikkaan, että en. Eli siis niin kuin sille hassusti kattoo, niin tavallaan semmoinen niin kuin tarkoitusperäisyys on nähtävissä siitä, että miten tämä on mennyt siihen, aina, siihen niin kuin mitä mä oon tehnyt, ainakin siinä mielessä, että mä oon valinnut toimia näin nyt niin kuin, tässä elämässä. Että niin kuin ne kaikki muovaa, kaikki kamaluudetkin, mitä sulle tapahtuu, niin ne muovaa sua niin kuin siihen suuntaan, että sä lopulta pystyt valitsemaan itselle sen ehkä optimaalisimman tien, käyttää sitä kaikkea, että eihän tää on niin kuin, että on hirveä historia siinä mielessä. Mutta se on niin kuin kääntynyt tavallaan jonkunnäköiseksi ehkä yleisemmäksi, no kaikki nyt ei välttämättä käyttäisi sanaa siunaus tästä mun toiminnasta, mutta kuitenkin siihen, että joku on, joka, että valinnut sen tiedän, että mä pystyn tekemään tämän, niin miksi mä tekisi sitä. Että se on, niin kuin, se on kasannut mulle voimavaran, jonka mä otin käyttöön. Että kun sitä katsoo näin, niin se on sitten, että okei, tämä oli äärimmäisen kivulias kasvuprosessi, mutta se on mahdollistanut tämän. Niin kuin sä et niin kuin vaan tyydy siihen kohtaloon, vaan sä otat sen niin kuin voimavarana sillä tavalla, kun sä niin kuin sen pystyt, niin se muuttuu heti toisenlaiseksi. Sä et ole enää uhri, vaan sä oot niin kuin aktiivinen toteuttaja. No, mikä se olisi hyvä psykologinen termi, sit se kääntää, mutta kuitenkin varmaan saitte kiinni siitä. Et, ja se on niin kuin, se on niinku tässä mun mielestä tärkein nyt tässä, että se ihan sama mitä sulle tapahtuu, niin jos sä löydät sit sen opin ja ymmärryksen, että mihin se on vienyt sut, niin sitä toimit siinä pisteessä ja siitä taas eteenpäin. Jakson tarjoaa Puhdistamo, joka on kanavan pitkäaikaisin tukija. Puhdistamo on Suomen ensimmäinen superfood-brändi, joka on perustettu 2009 ja Puhdistamo on aina perustamisesta alkaen tunnettu intohimoisesta ja tinkimättömästä suhtautumisesta laatuun. Se on käyttänyt Puhdistamon tuotteita viimeisten vuosien aikana päivittäin. Ja on saanut myös usein kysymyksiä, että onko Puhdistamon tuotteet luotettavia ja laadukkaita, kannattaako niitä hankkia. Pystyn käsisydämellä sanomaan, että ehdottomasti kannattaa. Puhdistamon tuotteet on varmasti Suomen laadukkaimpia. Voidaan puhua jopa maailman tasolla. Monet tuotteista on käynyt vuosien mittaisia kehityskaaria, että on löydetty ne kaikkein parhaimmat lähteet, kaikkein laadukkaimmat menetelmät ja kaikkein kestävimmät ratkaisut. Puhdistamon tuotteiden laadusta, läpinäkyvyydestä ja eettisyydestä kertoo myös se, että jokainen tuoteerä tarkistetaan puolueettomassa laboratoriossa ja sitä kautta pystytään tarkistamaan kaikkien tuotteiden laatu eikä todellakaan myydä mitään, mitä pakkauksissa ei ole. Itse käytän Puhdistamon tuotteista muun muassa päivittäin D-vitamiinia, sinkkiä, omega-3 ja käytän myös extra neitsyt oliiviöljyä ihan päivittäin sekä kookosöljyä. Siinäpä oikeastaan se päivittäinen arsenaali, mitä Puhdistamolta käytän. Tietysti löytyy myös Puhdistamolta paljon muitakin tuotteita, mitä käytän. Esimerkiksi hätävarana energiajuomia on useampaakin eri makua. Lempimaku on persikka. Mutta suosittelen, että käy tutustumassa Puhdistamon sivustoon. Tuotteita löytyy todella paljon. Kaikki on viimeisintä laatua, eikä missään ole todellakaan tingitty. Koodilla AARA15 saat 15% alennuksen kaikista Puhdistamon tuotteista. Osoitteessa puhdistamo.fi koodilla AARA15 kaikista Puhdistamon tuotteista 15% alennus. Jaksoa sponsoroi MyProtein, jonka tuotteita on käyttänyt yli 5 vuoden ajan jo päivittäin. Kerron, mitä tuotteita erityisesti ja minkä takia. MyProtein on tosiaan Euroopan johtava lisäravinnebrändi, joka on perustettu vuonna 2004 ja tällä hetkellä toimii yli 70 maassa. Hyvin luotettava brändi. Ja itse käytän MyProteinilta erityisesti lisäravinteista kreatiinia, joka onkin maailman tutkituin lisäravinne ja ehdottomasti vaikuttaa suorituskykyyn
positiivisessa valossa. Tästä on myös kirjoittanut pitkän artikkelin. Toinen lisäravinne, mitä käytän, on glutamiini. Vaikuttaa muun muassa lihaskasvuun sekä palautumiseen, ja tätäkin käytän päivittäin. Sekä kreatiinia että glutamiinia käytän noin 5 grammaa joka päivä treenin ympärillä, yleensä siinä treenijuoman seassa. Ja kolmas lisäravinne, jota käytän viikoittain, on maltodekstriini, jota juon treenin aikana. Maltodekstriini on käytännössä sokeria ja imeytyy todella nopeasti ja huomaa suoraan suorituskyvyssä sen, kun nappaa 50 grammaa esimerkiksi treenin aikana sitä. Pystyy sarjapainoissa näkemään energiatasoissa ja miksei vaikka aerobisen treenin yhteydessä, mutta henkilökohtaisesti käytän salitreeneissä näitä. Tässä siis top 3 lisäravinteet, mitä käytän MyProteinilta, ja kaikki maustamattomia. Kaikissa ainoastaan yksi ainesosa, ei mitään ylimääräistä, ja siitä erityisesti itse tykkään lisäravinteissa, että etsii sen kaikkein puhtaimman raaka-aineen käsi ja käyttää sitä, niin tietää tasan tarkkaan, mitä sinne kroppaan menee. Ja totta kai pitää nostaa MyProteinilta esiin laaja vaatevalikoima. Tälläkin hetkellä on MyProteinin paita päällä, ihan tällainen plain musta, hyvin minimalistinen, pieni logo löytyy vaan paidanhelmasta, joka ei monelle silmää paista. Tykkään tosi paljon MyProteinin vaatteista, on edullisia ja kaikkeen lähtöön sekä urheiluun että vapaa-ajalle. Itse käytän 247 MyProteinin vaatteita. Koodilla AAROMP saat 35% alennuksen kaikista MyProteinin tuotteista. Se on todella suuri alennus. Eli koodilla AAROMP 35% pois kaikista MyProteinin tuotteista. Vielä tuohon psykoterapiaan palaten, niin aloitit sen just vähän ennen sitä edellistä jaksoa silloin, niin oot sä käynyt nyt säännöllisesti vielä siellä? Ja nyt se on tavallaan niin kuin tuntuu, että nyt tämä, ainakin tämän terapeutin kanssa muuten, niin nyt aletaan lähestyä sitä pistettä, että se on sen antanut, minkä se pystyy. Mutta on siis ollut integratiivista psykoterapiaa, missä tarkkaan osaa niin kuin selittää, niitä on erinäköinen kognitiivista ja sitten on, erinäköisiä näitä freudilaisiakin suuntauksia ja muuta, mutta tämä on ollut siis. Ja sitten se on se, että mulla on sattu hirveän hyvä tuuri, että se psykoterapeutti oli just semmoinen, mikä tähän tarvittiin. Ja kun mä en niinku ajatellut, että mä tarvitsen psykoterapiaa, kun mä olin todella toimintakykyinen. Mutta nämä kaikki niinku ongelmat näkyy oikeasti näissä niinku läheissuhteissa. Et silleen, että mä, niinku tossa vähän aikaisemmin kun mainitsit, niin mulla on semmoisen, niinku, että kun tuli niin kuin äidin kanssa vaan kun kasvoi, niin siinä oli jotenkin semmoinen metkä juttu, että se herkkyys piti tulla ehkä persoonaan itse ennemmin kuin sitten, että se julmuus olisi ehkä isäpuolen kautta jonkun asettunut siihen. Mutta kuitenkin niin siinä tuli hyvin voimakas suojeluvietti sitten niin kuin äitiä ja sitä kautta muitakin niin kuin läheisiä naisia kohtaan. Et mä oon antanut itsestäni aivan liikaa, siis ylittänyt omat rajani aivan täysin sen takia, niin kuin pitkään. Ja tää on niin kuin, mulla on tästä niinku lähisukulaisetkin maine, mutta en mä niinku tunnistanut sitä. Mutta niinku tämmöiset asiat, niin tosissaan, niin ne on niinku sen psykoterapian kautta, niin ne on saanut ne käsittelyyn ja niinku havainnointiin omaan. Et se on niin makeata, kun sit se oivallus tulee. Kun psykoterapeutti kysyy ne tavallaan ne oikeat kysymykset, ja sit se vaan tulee, että sit sä tajut, että hetkonen, se oli näin. Ja se vapauttaa sussa ihan uskomattoman määrän. Niin kun mä oon lähtenyt sieltä silleen, niin että joskus, että nyt mun pitää päästä saman tien nukkumaan. Ensimmäiset kerrat oli, se oli katsottu nyt sieltä niin tälleen. Ja sitten mä oon joskus lähtenyt sieltä käydä 5 minuuttia sit puusta kiinni ja niin itkenyt siinä 10 minuuttia siihen, että se on vapautunut jotain niin isoa. Ja se menee oikeasti niin solutasolla asti. Se on todella, niin kuin mä oon sanonut, elämäni paras päätös. Ihan ehdottomasti. On antanut paljon. Muistatko, tuleeko mieleen mitään yksittäistä, mitään suurta aha-elämistä tämän viime vuoden aikana sieltä suoraan? Yksi keskeinen oli semmoinen, mikä niinku muista, mikä sopii tähän teemaan, että mä oon niinku, naisista hakenut sitä tunnetta, mikä mulla jäi silloin lapsena puuttumaan. Se tavallaan se koti ja se semmoinen. Ja
sitä on ollut hirveän hankala tunnistaa, mutta siinä on ollut semmoinen tarve, mikä on niinku, sit kun on löytynyt joku semmoinen, että joo, tässä on nyt kova juttu, niin sit se on niinku repinyt sua siihen suuntaan. Ja tota, ja se on voinut näyttäytyä niin, niin kuin semmoisena, että nyt, et okei, nyt tämä kaveri pikkasen tulee nyt liian innokkaasti tai muuta. Ja mä niin kuin, se on ollut, se on niin monella tapaa ollut jaksottunut persoonaan tämä trauma, että sitten on, niin kuin, nyt on hyvin hankala erotella, että se on niin kuin mitään, mutta siihen tavallaan siihen niin kuin repivyyteen myöskin, mikä on ollut, niin tota, se on ollut ihan keskeinen tekijä tässä. Se on näkynyt joka ikisessä elämän osa-alueessa. Ja ehkä metkointa tässä on se, että sen tavallaan sen pahan olon purkaminen alkoi tosissaan siitä, että tämä julkinen kritisointi. Julkisuuteen se saatoit sen kaiken niin kuin, tavallaan niin kuin kipata. Se oli riittävän iso, ketään ei sattunut. Mm. Et siellä saatoit melskata ja olla provosoiva. Ja se kulutti paljon, mutta kyllä mä nautin siitä hirveästi, että sinne purkautui jotain semmoista niin kuin isoa, mutta se on, mutta tuossa terapiasta, niin se oli nimenomaisesti kyllä se ymmärrys siinä, mikä siinä läheissuhteessa on ollut semmoinen, ja sitten se vetää niin kuin semmoisen tosi kummallisen, kun sulla on se tarve, niin se vetää tosi kummallisen symbioosin sitten, semmoiseen niin kuin, vähän niin kuin vääränlaiseen takertumiseen parisuhteessa, mutta se on ollut jo se iso. Tuosta vähän aikaisemmin, mitä sanoit, että olet antanut itsestäsi liikaa ehkä heittomerkeissä parisuhteessa. Ei ilman heittomerkkejä. Heittomerkit pois. Joo, mulla tuli sellainen, niin kuin välähti omasta elämästä sellainen light bulb nyt tästä mieleen, että on viime aikoina, sanotaan, puhutaan nyt 5 vuoden sisällä, niin tajunnut omasta elämästä sen, että parisuhteessa on ollut sellainen miellyttäjätyyppi. Joo. Mä en oo sitä, niin kuin tälle, jos me tunnetaan, niin on ehkä silleen, joo, helposti lähestyttävää näin, mutta en mä tuu sulle kahvia kaatamaan ja tälleen, mutta siis parisuhteessa sen huomaa, että on halunnut miellyttää, mihin mä nyt tätä peilan on se, että minkä takia ne parisuhteet on loppujen lopuksi kaatunut, että mä oon antanut liikaa itsestäni, ei heittomerkkejä, että on omista arvoista joustanut niin paljon sen toisen takia, että yrittää saada sen toisen, vähän niin kuin toivoa, että tällä tekemisellä saisin sut onnelliseksi, mutta sitten kun sä annat itsestäsi liikaa, niin sä et ole itse onnellinen. Ja sitten se syö sitä pohjaa siltä ja loppujen lopuksi ollaan niinku siellä, että ei tää voi mennä näin. Mä oon antanut itsestäni niin sanotusti liikaa ja tää ei anna mulle riittävästi. Eli on jo heti alkanut joustamaan semmoisista asioista, mistä sun ei todellakaan kannattaisi. En anna mitään esimerkkejä jostain terveydestä tai muusta, mutta parisuhdetta mun mielestä ei kannattaisi rakentaa sen varaan, että sä lähdet joustamaan siitä, mitä sä oikeasti niin kuin oot. Joo, ja ei siis, joo, ei kun hyvin, hyvin tutulta kuulostaa. Voi kuule, on tota tehnyt ja nyt niin kuin mihin tässä ehkä päästään tuossa hetken kuluttua, niin kyllä musta tuntuu, että nykyään nuoret miehet tekee tota ihan hirveästi. Osittain myöskin pelosta. Ja se ei vaan ole niinku terve niinku pohja. Et se, niinku sanoin, niin se pitäisi pystyä se itse käsittelemään se, tai kysymään, että mikä se on se syy. Mä nyt en ole parasti, eikö sä nuoren mieli sit sanomaan, kun mä menin 20 vuotta, että ei kun pusketaan vaan. Mutta niinku, jos nuoremmalle minälle sanoisin, että mietipä nyt vähän. Olisi niinku se. Joo, ei olla ammattilaisia siinä, mutta ehkä tossa tulee se, että miehet erityisesti on huomannut, ainakin itse välttelen riitoja. En mä halua puhua mistään vaikeasta aiheesta. Mieluummin mä oon hiljaa, koska mä tiedän, että mä pystyn käsittelemään sen asian silleen itteni kanssa, että siitä, mä en pahota siitä mieltäni, mutta jos me nyt otettaisiin sitä asiaa puheeksi, niin siitä tulisi hirveä riita, sit mä vältän sen. Yritän välttää. Sitten se nousee jossain vaiheessa esille. Joo, ja sit se tulee sieltä. Joo. Eli toisaalta se kannattaisi käsitellä heti silloin, kun se tulee. Ja sit kato, siihen tulee se, kun sä joustat, niin jossain vaiheessa joustaminen loppuu, ja sit se on se yksi päivä, että nyt mä en jousta enää, ja sit on hirveä riitä. Kyllä. Ja siinä ehkä just sanoin, mitä nuoriin miehiin tulee, ja varmasti niin kuin vanhempiikin, koska suomalaistahan ei puhu. Jos tulee joku ongelma, niin se pitäisi melkein ottaa saman tien puheeksi. Ehkä yrittää vähän muotoilla pehmeämmin, mitä niin kuin suoraan sanoisi. Ehkä mä sanoisin sulle, mutta sitten sille partnerille. Ja ehkä just se, että mitä välttämättä ei ehkä moni tiedosta, varsinkaan nuorena nyt, jos mua käsitellään nuorena miehenä tässä, niin mä, kyllä. mä koen, että itse asiassa tiedänkin sen, että naiset kehittyy paljon nopeammin kuin miehet. Että nyt jos olisin
oman ikäiseni kanssa, niin se olisi todennäköisesti ns. 10 vuotta mua edellä henkisesti, niin se olisi tosi vaikea paikka mulle, että se niin kuin pitää tiedostaa, että jos sä naisena otat samanikäisen miehen, niin ei se välttämättä nuorena ole ihan sama. Niin se piste. Ehkä tunteiden käsittely ei tosissaan ole niin kuin samassa. Kyllä. Kyllä se niin kuin, sehän oli tässä tavallaan semmoinen hauskaa, että mä monesti kuulin, että 40-vuotiaana kasvat mieheksi vielä ja mä olin vaan, right, mutta ei. Itse asiassa kyllä se niin on, ainakin mun kohdalla meni ihan täysin. Että. Hmm. Mutta mainitsit tuossa ennen kuin me aloitettiin hauskan termin niin kuin elämän juudakset. Mä en oikein ymmärrä ehkä tätä käsitettä, mistä tämä tulee. Tämä tulee, itse asiassa tämä on nyt aika raffi termi. Tämä voisi olla myöskin, mä mietin, että tämä voisi olla jotenkin niin kuin, parantumisen mahdollista, että joku hieno. Mutta mä tarkoitan siis elämän juudaksilla niitä ihmisiä, joihin sä luotat ja jotka sitten ihan täydellisesti pettää sun luottamuksen. Ja nämä on niin kuin, mutta he tarjoaa sitten sen suurimman mahdollisuuden oppia, siis todella. Ja mulla on ollut silleen, että kun mä rupesin miettimään tätä oikein, niitä on ollut jokaisessa elämänvaiheessa niin kauan kuin mä muistan. Ja varsinkin aikuisiällä, mistä tämä termi tulee, niin mulla oli semmoinen, tai on edelleenkin, me ollaan hyviä ystäviä, en nyt mainitse nimeä, niin se oli sillä tavalla, että hän teki semmoisia ohareita, että hänet tunnettiin meidän niin kuin ystäväpiirissä nimellä 30 hopearahaa. Mm-hmm. Eli minkä Juudas Iskariot sai, kun Raamatun mukaan, kun petti Jeesuksen. Okay. Ja se oli, joo, rankka läppä, mutta se vaan oli, että se oli aina niin kuin, että oharit, niin sitten okei, okay, selvä sitten, juu, näin. Ja se sitten oli vaan, hän oli pitkään mun puhelimessa 30 hopearahaa, sen itse asiassa Fredini keksi sen nimen ja siitä tuli tämä Juudas. Okay. Mutta hän oli siitä niin kuin makea hahmo siihen ikään mulle, että kun mä olen hyvin ehdoton niin kuin oikeudenmukaisuudessa ja kaikessa, että minä jaan sieltä tyyliin näin niin kuin oikeutta, niin hän ei niin kuin totellut sitä. Niin se sekoitti mun pasmat aina. Ja silloin se totta kai niin kuin ajoi niin kuin semmoisena kolmekyyppisen ihan niin kuin, mutta jälkeenpäin mä tajuin, että se oli mitä paras oppilääksi. Ihan oikeasti, että se pehmeys mut väkisin ymmärtämään, että okei, kaikki eivät ole niin kuin, tiedäksä, kykeneviä, kun sinä nyt vaan tehdään näin, vaan on niin kuin tätä. Se oli äärimmäisen tärkeää, että hän oli siinä. Ja sitten toinen tosissaan vähän myöhemmin, niin tuli myös semmoinen oikein hyvä ystävä, joka sitten tosi julmalla tavalla puukotti selkää. Ja sekin niin kuin laittoi, se pisti niin kuin koko paletin uusiksi niin kuin miettimään, että mitä on käynyt. Ja nyt sitten niin kun sattuneesta syystä, niin tosissaan viimeisen vuoden aikana mulla heitä oli 2. Ja nämä oli kummatkin naispuolisia. Tähän on liittynyt semmoinen, niin kun, nämä asiat, niin kun meidän ystävyys- ja parisuhteeseen asiat on tuotu niin kun julkiseksi heidän toimesta. Ja siinä valossa, että niin kun, mä oon tässä paljon miettinyt, että miten ne asiat pitäisi niinku purkaa siinä mielessä, että niinku, koska siinä on niinku tämmöinen yhteiskunnallinen esimerkki. Että nämä on tosissaan, niin nämä henkilöt on Nea Lundström, nykyään Finnilä, eli hän on mennyt naimisiin. Ne olen vaan onnittelut siitä, ja sitten Ilkka Hämäläinen, jonka kanssa me seurusteltiin tuossa 10 kuukautta. Ja kävi niin, että nämä kummatkin sitten kävi niinku julkisesti mun päälle. Nea itsenäisyyspäivänä viime vuonna ja Hilkka sitten helmikuun lopussa tänä vuonna. Ja niin kuin mä ajattelin, että tämä pitää varmaan vähän jollain tapaa niin kuin lyhyesti valottaa näin, että miten nämä meni, että niin kuin sit jos jengi haluaa vertailla, että mitä kerrotaan ja mitä tapahtui, niin siinä on niin kuin jonkun näköinen kulma, eli siis tai pystyisi tekemään sitä arviota. Ja mä nyt haluan edelleenkin korostaa, että tämä ei nyt jotenkin semmoinen, mä en toisten ihmisten yksityiselämästä niin kuin haluaisi puhua, mutta niin kuin eräs hyvä ystäväni sanoi, joka on hyvin yksityinen henkilö, niin sanoi, että ei niistä tarvitse enää välittää, koska he sen valintansa tekivät. Mutta tosissaan, että tämä Nea, mä nyt kutsun häntä ilman sitä niin kuin jälkinimeä, niin Lundström, hän sitten alkoi syyttämään mua niin kuin manipulaatiosta. Mä yritin niin kuin viedä hänet, niin kuin, tai viedä häneltä muut ihmiset olisi jättänyt. Niin kuin itse, sä oot nähnyt sen haastattelun pätkän, sä tiedät mitä siellä oli. Ja se niin kuin,
ja kun se tuli, niin kyllä mä olin niin kuin silleen, että ei herra jumala, mikä juttu tää on. Kun meillä oli niin kuin Nean kanssa se asia alkoi silleen, että tosissaan niin hän oli Leveli Podcastin toimittaja. Ja tota, mä en muista, mikä se postaus oli Instagramissa, niin mä katsoin, että tässä on muuten rohkea nuori nainen. Ja tota, sitten siinä jossain vaiheessa, siinä meni varmaan sitä, kun mä sen huomasin, niin sitten meni ehkä kuukausi, mä päätin, me kirjoitetaan hänelle kutsu lounaalle. Että mennään juttelemaan, ja se oli hyvä, kun se Nea tuli sit sisään sinne ravintolaan. Niin mulla oli heti semmoinen, että hetkonen, kuka sä olet, tyyppinen fiilis. Ja se ei johtunut siitä, että hän on niin kuin pitkä nainen, vaan ihan sitä, että kun jonkun ihmisen, kun sä tapaat, niin sä oot niin kuin vanha tuttu, olisi kävellyt siihen. Ja meillä oli niin kuin semmoinen tapaaminen, siinä varmaan niin kuin tyyli 10 minuuttia puhuttiin niin kuin toimittaja- ja ekonomistijuttuja, ja sitten mä kertoin, heitetäänkö nämä menemään, ja sanoin, että heitetään vaan, ja sitten alettiin niin kuin puhumaan elämästä. Ja hänellä oli siinä aika vaikeat tilanteet, ja no sitten siitä lähdettiin, ja tota, sitten kävi itse asiassa niin, että jo illalla hän laittoi sitten mulle viestiä, ja nyt hän niin kuin itkee täällä, ja on niin kuin vaikea paikka. Tämä Hilkka, jonka kanssa meillä oli silloin Friends with Benefits-suhde, niin, tai niin minä luulin, niin hän oli siellä, ja tietenkin oli yhtään tyytyväinen siitä, että ne otti yhteyttä, mutta sitten mä, niin kuin, että okei, pakko nyt soittaa ja kysyä, että mistä on kyse. Ja kävi ilmi, että hän oli niin kuin vanhempien kanssa oli melkoinen niin kuin konflikti menossa. Ja siinä niin kuin oli tavallaan se, että ne on niin kuin tämmöiset näkemykset, silloin se koronakriisi oli pahimmillaan, oli aika niin kuin, sanotaanko äärimmäisiä. Niin siinä oli ilmeisesti he epäilivät, että hänellä on jonkunnäköistä niin kuin mielenterveyden häiriö tai joku muu tulossa, koska hänellä oli semmoinen historia. Niin musta tuli tavallaan sit siihen niinku välittäjä heidän välille, että mä sanoin, että ei tässä mitään hätää, että tota, et niinku, ne nyt vaan hakee tätä niinku suuntaa ja tota, että mä voin tässä toimia niinku, vähän niinku mentorointimielessä. Ja sillä me niinku lähdettiinkin menemään, että tota, tutustutaan ja mä ajattelin, että no tässä tulee hänelle nämä kaikki kontaktit. Ja siinä oli niinku semmoinen juttu, että mulla oli hyvin rankka se syyskuu, oli, mitä mä puhuin viime haastattelussa, niin hän tuli siinä syyskuun lopussa. Se oli vähän niin semmoinen valopiste, että oi, hienoa, että kuka sä oot. Ja tota, mut sit se meni siihen, että sit niinku siinä tuli semmonen yllätys, mitä kumpikaan ei oikein ajatellut oli, että siinä alkoi nousta niinku tunteita pintaa. Ne jäi täysin määrittelemättömiksi, mutta tota, mut se niinku, totta kai tämmöisen mentorointisuhteeseen, niin se meni niinku tosi hankalaksi. Mä sanoin, että nyt tätä ei niinku, että mä en niinku pysty olemaan tässä. Ne ei halunnut niinku edetä, että niinku niitä on otettu selviin, mistä niistä on kyse, ja sit se niinku alettiin riitellä kuin vanha aviopari, ja se hajosi niinku siihen. Se koko paletti. Mutta siinä oli niin kun, se idea oli niin kun koko ajan tavallaan, että niin kun, että mä olisin halunnut, että hänestä olisi tullut mun niin kun tavallaan manttelin periä tässä kriittisessä raportoinnissa Suomessa. Mm-hmm. Että mulla oli semmoinen hyvin suuri niin kun kontaktiverkosto. Ja mä ajattelin, että mä vien, niin kun, että mä esittelen hänet kaikille, että tässä on tämmöinen. Ja ottaa sinne sitten vähän niin kun jeesalle niin kun alkuun siinä, että ennen kuin sitten lähden, niin kuin tässä on ollut, mä oon useammaksi paikassa maininnut, että mä oon Suomessa lähdössä, ennen kuin mä lähden, niin sitten hänellä on se kontaktiverkosto. Mutta siitä ei, ja se siinä on, tiiäksä, kun jos jotakin ihmistä, mulla on paljon naispuolisia kollegoita tai ystäviä, niin ja siinä ei niin kuin mitään, mutta jos jonkun kanssa ne tunteet nousee, niin sillähän sä et voi mitään. Että sitten sä joko selvität, mistä siitä on kyse, tai et. Ja me päädyttiin, ne halusivat, niitä ei selvitetä, ja sitten se vaan niin kuin kävi ihan mahdottomaksi, tosissaan riideltiin ihan älyttömästi. Ja tota, sitten todettiin, että mä totesin, että ei tässä tule mitään, että annetaan olla. Ja sitten se niin kuin prosessi eteni silleen, että kun se oli viimeinen keskustelu ollut, niin siitä meni vissiin 11 päivää. Mä olin kahvilassa, sitten se on puhelin. Mä katsoin, että Nean isä soittaa, että mikäköhän nyt on. Sitten, että et, joo, mikä meno, ja sitten se lyhyesti vastasi jotain. Sitten se sanoi mulle näin, että tuota, Tuomas, että nyt sun pitää jättää niin kuin Nea rauhaa. Mä olin, että niin kuin, mitä sä tarkoitat, että mä en ole kohta 2 viikkoon ollut siellä missään yhteydessä. Ja sitten se sanoi mulle näin, että kuule Tuomas, me kumpikin tiedämme, että toi on totta. Ja siinä vaiheessa mä sanoin ihan suoraan, että sit palo vähän niin kuin proppu. Että mä sanoin, mitä sä niin kuin oikein selität. Että mua ei yhtään kiinnostaa, että mitä hän tekee enää. Että se on niin kuin silleen, että siinä mitä. Ja sitten tosissaan niin laitoin, sitten mä mietin, että ei herra jumala, mikä se tuu tää. Mä blokkasin ne on niin kuin kaikista sosiaalismediasta kaikista. Ja, tota, niin kun, ja sitten se asia unohtui. Ja tästä siitä meni sitten se 1,5 kuukautta, kun sitten tähän, niin kuin, tähän itsenäisyyspäivän juttuun. Ja mulla hänen motiivit on täysin epäselviä edelleenkin, että miksi näin ja tota, muuta. Mutta se niin kuin tavallaan
ja mä en niin kuin ymmärrä, että minkä takia sitä piti tähän lähteä julkisesti niin kuin käsittelemään. Mutta se, niin kuin, se minkä hän, niin kuin, hän opetti niin kuin monta asiaa siinä, että nimenomaan liittyen siihen, että ei voi niin kuin sokeasti luottaa vaikka siihen fiilikseen, että sun pitää tosissaan katsoa niitä red flaggeja sen ihmisen taustalta. Ja tota, tai mitä siinä niin kuin ehkä suhteessa nousee esiin. Ja mä en niin kuin tehnyt sitä. Mutta se, niinku, se siinä on niinku, tässä niinku kaikessa se, että kun mä olisin, ja mä yritin sen jälkeen sitä asiaa monta kertaa niinku selvitellä ja saada selville. Ja siitä ei niinku tullut mitään, että et niinku kolme kertaa mä lähetin hänelle viestiä, pyysin anteeksi sitä omaa kiukuttelua ja kaikkea mitä oli, mutta koskaan mitään vastausta. Ja sitten tätä niinku asiaa hierottiin edelleen niinku, mun naamaa vasten, niin se oli sitten jossain vaiheessa, se oli elokuut, mä totesin, että kirjoitin hänelle vielä kerran, kun nyt, että sovittaisi tämä vaan, annetaan olla. Tai jos se siihen suostu, niin mun pakko niinku kertoa tämä jossain, tämä juttu. Ja mä sanon, että se on sulle helpompaa, jos niinku mä, että sovitaan tämä vaan. Ja niinku, sitten sen jälkeen, se ei kuitenkaan sen Nean kanssa, se meni miten se meni. Ja sitten sen jälkeen tuli tosissaan tämä niinku Hilkan tapaus, eli me tunnettiin se 10 kuukautta. Ja sitten viimeisen, me erottiin useamman kerran siinä sen aikana. Se oli hyvin repivä tämmöinen toksinen suhde. Meidän niin kuin, tavallaan se fyysisyys veti meidät niin kuin yhteen. Ja sitten oli siinä älyllistäkin yhteyttä ja kaikkea muuta. Mutta sitten kun se hajosi, niin siinä tapahtui niin kuin hyvin monia semmoisia pieniä asioita, jotka sitten siihen, että hän niin kuin otti Nean yhteyttä. Ja sitten hän tuli myöskin julkisuuteen samanlaisilla niin kuin väitöksillä, mitkä ei oikeasti siihen, että niin kuin miten meidän suhde oli mennyt, niin hän ne ei niin kuin vastannut sitä ollenkaan. Eli siis niin kuin meillä, kun se oli se hyvin repivä, mutta se oli se, niin kuin tavallaan se rakkaus niin iso siinä, ja mä joustin ihan älyttömästi, oli tuossa puhetta, mutta se niinku, että mä kosin häntä, ja siinä on niinku kaiken näköistä semmoista. Mutta sitten niinku, siinä on semmoinen, niinku, ne on hirveän vaikeat asiat puhua, mutta siihen liittyy niinku semmoinen instanssi vielä, että sitten kun tosissaan tämä ero tuli, niin hän oli yleensä niinku tipahtanut tämmöisiin tiloihin joksikun aikaa, ja sitten niinku noussut sieltä. Mutta nyt sitten tämän viimeisemmän eron jälkeen, niin ei ikinä tapahtunut. Ja tosissaan niin, hänellä on niinku psykoosihistoria. Hän on ollut hoidettavana siis suljetulla, ja se tilanne meni niin pahaksi, että mä jouduin sit loppujen lopuksi ottaa yhteyttä hänen isäänsä, että katsoi sit vähän, että mitä tässä menee. Ja lopulta mua sit pyydettiin ottaa yhteyttä viranomaisiinkin viranomaistaholta ja niinku kertoa, että mitä siellä on tai mitä on käynyt. Ja ne kaikki viestit, mitä hän on lähettänyt meille tai meidän osakkaalle ja muuta, että mä sanon, että tässä on nää, kattokaa kaikki, jos haluatte ja muuta. Ja se päätyi sitten siihen, että häntä lähdettiin sitten hakemaan, niin kun, että ne olisi halunnut hakea hänet hoitoon. Ja se sitten ei eri syistä johtuen onnistunut, ja sekin sitten käännettiin niin kun, tavallaan, että mä oon järjestänyt tämmöisen. Ja nämä niin kaksi naista loi musta semmoisen kuvan, että mä niin kun, olen jotenkin manipuloinut näitä nuoria naisia, yrittänyt saada heitä itselle ja sitten jollakin tapaa, mikä jää määrittelemättä, niin jotenkin hyväksikäyttöä. Eihän tämä kuva, niin kun, se ei vastaa ollenkaan sitä, mitä siinä itse asiassa tapahtui. Ja siis se, niin kun, tässä on se tavallaan se, että kun ei kukaan ikinä selvittänyt esimerkiksi, niin kun, sitä olin ottanut kysymys vaikka joltain niin kun, lähisukulaiselta tai muulta, että onko tässä niin kun, mitään pohjaa. Ja siis se, niin kun, mut mihin nämä sitten niin ajo, nämä kaksi niin sanotusti Juudasta, oli niin kun, valtavan niin kun, itsetutkiskelun tielle. Et siinä, että mitä mä olen tehnyt niin kuin siinä, että nämä hommat hajos näin pahasti. He on vastuussa siitä, miten he toimi. Mutta niin mikä oli mun vastuu siinä, että tämä mentorointisuhde on onnistunut, tämä parisuhde on onnistunut. No toki Hilkalla oli paljon niin kuin henkilökohtaisia ongelmia, se ei siinä, mutta se johdatti mut niin kuin kysymään sitä niin kuin itseltäni tosissaan tätä, niin kuin, että mikä puoli minussa on niin kuin repivää. Ja siitä päästiin taas tähän isään. Ja sen, niin kuin siihen vaikutukseen, hänen kuolemansa vaikutukseen siihen, että mä en tämmöisten ihmisten kanssa, joilla tavallaan niin kuin omia issuita, niin mä en pystynyt toimimaan niin rakentavasti kuin mun olisi pitänyt, koska minä en edes nähnyt niitä ongelmia silleen.
ja se korjaaminen, niin ei se nyt tietenkään näin onnistu. Mutta nämä, niin kuin Nea ja Hilkka, niin ne niin kun, ne oli niin kamalia ne kummatkin tapaukset, tämä Hilkankin eron jälkeen, niin kun se rakkaus oli ollut niin kuin syvä, niin se meni, mä nimitin itseni kahvila itkiäksi sen jälkeen. Kun mä tosissaan, niin mä kahviloissa menin niin kuin vessaan itkemään. Oli siellä 10 minuuttia, puoli tuntia. Ja sitten jossain vaiheessa mä enää jaksanut mennä sinne vessaan, mä itkin siinä pöydässä. Että siis se oli todella semmoista primitiivistä tuskaa, mitä siinä käytiin läpi. Mutta se kaikki purki sitä niin kuin mun omaa traumaa sieltä kaukaisuudesta. Ja siinä mielessä niin mä haluan teidät Hilkkaan ja oikeasti kiittää. Että tosissaan ilman teitä, ilman tätä hässäkkää, niin en mä olisi päässyt siihen pisteeseen, missä mä oon nyt. Et teidän vastuulle jää se, että mitä te kerroitte, että se on niinku teidän niinku ongelma, deal with that. Mutta niinku se, just kun mä sanoin tuossa alussa, se, että mitä sulle tapahtuu, jos sä käännät sen niinku opiksi siihen et niinku, ja otat sen jälkeen hyödyksi. Niin niinku, tavallaan niinku kaikki tämmöiset asiat kääntyy siunaukseksi tai jonkunnäköiseksi opastukseksi tai voimavaraksi tai miskä vaan. Niin kuin sanoitkin tässä, että he toi tämän tapauksen vähän niin kuin julkisuuteen ilman, että mitä olisi kannattanut oikeasti ehkä välttämättä tehdä, jos olisi keskenään hoitanut asiat. Mutta miten sä niin kuin koet tämän tai näet tämän asian, kun olet nyt pyöritellyt näinkin tiukkaa tilannetta itsesi kanssa, että minkälaiseen valoon tämä niin kuin sut asettaa ja miten sä koet siitä itse? No ei, sehän oli... Tarkoitus oli eri niin kuin syystä lähtien musta maalata ihan selkeästi. Et, niin kuin Hilkan tapaukseen mun mielestä liittyy keventäviä asioita harvoisin, kun näin. Mutta ne on motiivit, mulla ei ikinä ole niin kuin selvinnyt. Mutta siis se, en siis, niin kuin, se, niin kuin, sen, se on niin kuin mua tässä, niin kuin, etenkin tässä Nean keisissä, mua on hämännyt yhä älyttömästi se, että me oltiin silloin aina samalla puolella. Meillä oli ihan yhteinen agenda, että me vastustamme tätä koronatoimia, että ne vietän perustuslain tuhoa niin kuin kaikkeen. Ja sitten niin kuin jouluun mentiin ja oli paljon huhuja siitä, että nyt taas tulee jotain, että Uusimaa kiinni tai jotain muuta. Niin tämmöisessä tilanteessa, tämmöisillä syytöksillä, jotka on siis hyvin pitkälle ole niin kuin keksittyjä, tai ne sanotaan, kun ne oli otettu irti kontekstissa, niin miksi ihmeessä, kun mä kuitenkin johdin sitä vastarintaa siinä niin sanoakseni, niin se mua on hämmentänyt. Mm. Että tavallaan, että entä nyt hirveän hyvää kuvaa siinä mielessä hänestä annan niin kuin toimijana siinä. Että jos se niin kuin yhteinen AT-paino, mitä kun nämä oltaisiin voitu selvittää nämä asiat, kun ei mitään semmoista niin kuin tapahtunut missään muodossa, mikä olisi ollut edes lähellekään rikollista. Niin jos paha mieli tuli, niin olisi voitu niinku selvittää. Et niinku, kyllä mä sanoisin näin, että niin ei se näitä, mutta on tavallaan, että tämä on niinku jatkumo vaan sille, mitä mä oon saanut muutenkin kokea. Et se on niinku, Venäjän trolli on ollut niinku yksi ihan keskeinen, mikä tulee koko ajan niinku esiin, ja sitten sit niinku erinäköisiä motiiveja, mitä on niinku haettu. Kaiken näköisiä, käsittämättömiä asioita nämä suomalaiset on kaivannut, että osa on niinku tämmöinen. Meidän keskustelukulttuuri on siis niin alkeellinen, että siinä ei ole mitään rajaa. Ja niin kuin, niin mikä se kysymys oli? Niin, tällaiseen tietynlaiseen valoon niin, asettaminen. Niin se on joo. Ja, ja se on niinku tavallaan täällä, se on niinku pioneerien uhka aina. Tai se tulee vääjäämättä, jos sä jollakin alalla, no, varsinkin julkisuudessa oot millään tapaa niin kuin pioneeri, ihan sama mikä se on se asia, niin kyllä se, niin kuin, tiedätkö sä, kyllä täällä niin kuin sit ruvetaan lyömään, kun sä ahdot sitä niin kuin keskustelua tai luot, niin ei se on vaan semmoinen, mikä niin kuin tapahtuu, ja siihen on, nyt totta kai siihen on niin kuin ihan valtavasti tavallaan niin kuin tottunut ja ei niin kuin reagoi enää, se ei niin kuin pääse ihon alle. Ja sehän on tärkeintä, että niin kuin, et provosoidu silloin, kun provosoidaan. Vaan että katsot, että nämä ihmiset toimii erinäköisiä, he toimii eri motiiveista, voit ehkä yrittää ymmärtää heitä, se antaa jotain vähän osviittaa siihen, että tai ehkä vähän helpottaa sun omaa käsittelyä. Ja sitten niinku haet sen oikean ratkaisumetodin ihan kaikessa rauhassa siihen. Että niinku katot sen kaiken vaan ja sitten päätät, että pitääkö tähän puuttua vai ei.
Eli siis tässä on nämä muutamat asiat, niin Hilkan ajan kanssa, mitä mä halusin oikeastaan sit nimenomaan tämä liittyy tähän yhteiskunnalliseen keskusteluun, mikä niin kuin ryöpsähti sen jälkeen. Eli siis tämmöinen niin kuin tämä MeToo-kampanjan korruptoituminen, mikä nyt ehkä tuli jonkunnäköiseen kulminaatiopisteeseen tässä Amber Heardin ja Johnny Deppin niin kuin tapauksessa, mikä silleen hassusti meni oikein samaan aikaan, kun mulla ja Hilkan oli tämä sitten hässäkkä. Niin, että se on niin kuin, se on ollut hirveän opettavainen siinä mielessä. Ja siihen liittyy semmoinen niin kuin kulma, mistä mä oon hirveän ylpeä, että kun sitten tietenkin pinna meni aika tiukille tässä kaikessa ja olit väsynyt ja hakattu ja hylätty ja kaikkea muuta, niin mä siis kävin niin kuin tätä Leveli-podcastia niin kuin vastaan, niin mä kävin juristin kanssa läpi sen kunnianloukkaussyytteen. Kaikki oli valmiina, olisi tarvittanut muuta kuin liipasimista painaa. Sitten mä päätin, että Ukrainassa jotakin kun alkanut muuta, että haluanko mä tuoda tähän maailman lisää sotaa. Totesin, että en. Mä olet sen rauhan. Tämä on ehkä semmoinen yleinen niin kuin neuvo siihen, just niin kuin, tai siis missä tässä nyt seuraavaksi piti puhua, miten näin vastataan, mutta siis se, että se, niin kuin se rauhan kautta. Ja sehän sitten johti lopulta siihen, että tämä Levelin, tavallaan pääjehu, niin kuin Gian Santti tai Junnu, niin hänhän sitten otti muuhun yhteyttä ja halusi selvittää tätä Hilkka-asiaa. Sitten se selvitettiin ja hän toi sen julki myöskin, että nämä nyt ei nyt ehkä asiat ollut ihan silleen, kun hän esitti. Ja niin tavallaan niin kuin palkitsi. Mutta joo, ei se tietty valon asettaminen julkisuuteen lähde, että se tapahtuu vääjäämättä. Ja se ei välttämättä ole yhtään semmoinen valo, niin kuin mikä sä haluaisit. Todellakin. Tarinoilla aina kaksi puolta. Itse en ota tässä itse kantaa kumpaankaan. Laitetaan linkit tuonne kuvaukseen alas ja saatte itse tehdä ihan omat loppupäätökset, että mihin tästä mennään. Mutta just toi, mitä sanoit, että kun ihminen on julkisuudessa, niin sun on vähän niin kuin kehitettävä sellainen kuori, että okei, sanoit pahasti, mutta toi ei hirveästi loppujen lopuksi satuta, vaikka satuttaakin. Mutta miten sä näet tällaisen, kuitenkin oot paljon Suomen mediassa, niin tällaiset asiathan voi tuhota ihan uran periaatteessa, kuten vaikka se Johnny Deppin tapaus. Melkein. Niin. Mitä tää herättää? No tää on, niinku, tää on niinku jotenkin käsittämätöntä, että tuntuu, että niinku nuorille naisille tässä maailmassa on nyt annettu niinku sekä syyttäjän tuomarin pyövelin oikeus. Et siis pelkillä syytöksillä, niin kuin muakin syytettiin asioista, joita mä en oikeasti tehnyt, pelkillä näillä syytöksillä niin voidaan ihmisten uria niin kuin ravistella. Ja niin kuin, tässä niin kuin mun ja Hilkan tapauksessa, niin siinä oli niin kuin, sähköpostikirjanvaihdossa on niin kuin selkeät uhkauksia siihen suuntaan esimerkiksi. Mutta niin kuin sanoin, siihen mun mielestä liittyy lieventäviä asiahaaroja. Mutta se on se ajatus, mitä niin kuin, nuoren naiset tuntuu monesti olevan. Tämä on niin kuin sinänsä, oli kesällä tapahtui tässä asiassa silleen niin kuin käännön. Mä juttelin niin kuin nuorten niin kuin uramiesten kanssa ja siellä niin kuin selvisi, että ainakin Suomessa niin keskeisin pelonaihe sillä hetkellä oli todellakin nämä niin kuin naisten uran tuhoavat syytökset. Et se on mennyt todella niin kuin hankalaksi niin kuin toimia normaalisti työyhteisössä sen takia, että se syytös riittää. Et niin kuin oikeusjärjestelmä on tässä asiassa niin kuin poistunut. Ja niin kuin munkin tämän tapauksen jälkeen, niin sit kun ihmiset, totta kai monet ei uskonut, että joo, ei tämä nyt varmaan näin ollut, niin monet oli sitten hirveä mies, perustuen mihin? Yhteen 23-vuotiaan, toisen 33-vuotiaan niin kuin naisen kertomukseen. Selvittämättä heidän taustaa, selvittämättä minun taustaa, selvittämättä mitä. Se tuomio. Ja mä oon niin kuin pohtinut tätä nyt ennen tätä haastattelua, että se on varmaan, siinä saattaa olla semmoinen kollektiivinen yhteiskunnallinen trauma siitä, että niin kuin menneessä historiassa niin miehet on käyttäytynyt todella hirveästi naisia kohtaan ja on sodissa ja on raiskattu ja on kaikkea. Niin onko tämä nyt sitten tapa, niin kun, miesten tapa niin kun anteeksi pyytää, että ei kun me ollaan ihan hiljaa ja käperrytään ne nurkkaan, annetaan heidän tehdä mitä he haluaa. En tiedä, mutta niin ei tämä niin näin voi mennä, koska yhteiskunta lamaantuu siitä, niin kuin se nyt on jo monelta osin niin kun tehnyt.
Eli siis tämä MeToo-kampanjan, vaikka mikä lähti hyvin tärkeistä lähtökohdista, että paljastetaan ihan ilmeiseen niin kuin hyväksikäytöksiä ja kaikkea muuta. Nyt se on saanut semmoisen kulman tosissaan, että voidaan uhata, että ei kun jos et sä toimi näin, niin minäpä et mene julkisuuteen ja sitten tuhans uras. Että mä en niin kuin, enemmänkin, mä en niin kuin syytä ihan, tai siis jokainen tekee niitä omia valintoja, niin kuin aluksi sanottiin. Että ihan sama, miten sua on tunteellisesti sattunut, niin sä teet sen oman valinnan. Mutta tässä pitää niin kuin muiden ihmisten miettiä, että kun kuulette näitä syytöksiä, että miettikää nyt Herra Jumala hetki, että missä tässä niin kuin oikein mennään. Että onko tässä nyt ihan kaikki. Että niin kuin tämän keskustelukulttuurin tässä maassa varsinkin ja muuallakin pitäisi muuttua nyt siitä älyttömän tunneperäisestä meuhkaamisesta siihen, että ruvettaisiin katsomaan, että mitä oikeasti tapahtuu ja voiko näin olla, mitä täällä taustalla on. Mutta se on niin kuin, mä veikkaan, että tämä kaikki on jostain jonkunnäköisestä kollektiivisesta traumasta lähtöisin, joka sitten kohdistuu siihen nyt niin kuin nuoren naisille, etenkin siis nuoren naisille on annettu tämmöinen oikeus näistä niin kuin syytöksiä heittää. Ihan miten sattuu ja niin kuin niitä pitäisi uskoa niin kuin suorilta. Ei. Kyllä varmasti miehilläkin siinä oma osansa ja historia, mitä peilasit tuossa, niin sehän on aina ollut hyvin pitkälti se, että miehet on niin kuin johtavassa asemassa ja me ollaan se isompi kokoinen rotusukupuoli tässä ja näin poispäin. Ja ehkä se on toisaalta ihan hyväkin, tässä nyt on ikävä esimerkki siitä, mutta se, että kaikilla nykyään on ennäs se valta tuoda se asia niin kuin julki, mutta se, että miten sen tuo, niin se on todellakin, mitä sanoit, että ihan täysin sun omilla harteilla, että miten sä päätät sitä asiaa lähestyä, ja silloin kyllä pitäisi kantaa itse pikkusen vastuuta enemmän, ettei ihan heitä kaikkea, mitä paljon vastuuta. Niin, mitä mieleen tulee, mutta ehkä tuohon ylipäänsä nyt ollaan sellaista ihmissuhteita arkielämässä käsitelty ja vähän uraelämässäkin, mutta onhan se jostain Forbesissa oli muun muassa siitä vielä, että miehinä 60% miehistä ei uskalla olla niin kuin naiselle mentori just tämmöisen pelon takia, että se on ihan aito pelko. On, se on ihan aito ja se on dokumentoitu. Sehän on nainen, joka kirjoitti sen Forbesissa. Se on nimenomaan siitä niin kuin MeToo-liikkeen korruptoitumista. No, sä varmaan laitat senkin sinne linkkiin, sitä voi käydä katsomaan. Mun mielestä tätä nyt voi niin kuin pohtia aika lailla. Musta tuntuu, että mä oon tästä aika lailla oman osani sanonut tähän asiaan. että niin kuin isompiin ja sanotaanko näin, niin laajempiin kuvioon ehkä tässä jatkossa. Joo. Siirrytään eteenpäin. Mennään vähän asiaan, mitä on myös monessa podcastissa ulkomaita myöten nostettu esille. Loppukevennys. Tiettyä henkilöä oot etsinyt siellä. Onko löytynyt tätä mysteerinaista? Ei ole löytynyt Lauraa, mutta, mutta tässä on siis todellakin, niin kuin mä sanoin, niin tämä henkilö ilmaantui mun elämään huhtikuussa 2019 yökerhossa. Ja muistan vieläkin siis kun eilisen päivän, että mä olin siinä baaritiskillä, mä olin jotain siinä tilaamassa, sitä kävelee, sit mä katson, nyt tulee tosi pitkä niin kuin vaaleetukkainen nainen tuolta. Ja se oli ihan kuin se olisi valokeilaan laitettu siellä, siis no bullshit. Ihan niin kuin se olisi valokeilas tullut sieltä, sit se vaan käveli siitä ja hymyilee, ja mä olin niin kuin, kuka sä oot? Ja mä oon selittänyt tämän siinä nämä niinku kohtaamiset, mä en mene siihen sen enempää, ne voi käydä myöskin katsoa sieltä linkistä, että tämä Laura nyt on vuodattu. Mutta siis niissä lyhyissä kohtaamisissa, että se tavallaan jäi semmoinen toteutumaan, sen haluan antaa ne käyntikortit lopussa ja sanoa, että soita, jos siltä tuntuu. Mutta ne on hyvin pieniä ne meidän kohtaamiset ollut. Ja silti mulla on niin kuin ajoittain edelleenkin häntä ikävä. Ja mä en osaa selittää sitä. Mä en osaa selittää, että mistä siinä on kyse. Ja tää on niin kuin, kun hän ilmaantui silloin, niin mä olin silloin vielä naimisissa. Niin se, että yhtäkkiä tämmönen niin kuin mielenkiinto, tää on vielä pakko kertoa, että kun mä nähtiin toisen kerran yliopiston kirjastossa, sitten se meni tuli sieltä taas, hymyili ja käveli vaan sinne, mä olin sit kirjoittaminen pysähtyä, mä katsoin, että nyt se menee tossa. Se meni ystävänsä kanssa istua sinne, ja sitten mä en kelaamaan se, että mitä mä teen. Niin mun sisällä ääni sano, että jos sä menet juttelemaan tuolle naiselle, niin sun avioliitto on ohi. Enkä mä sit mennyt. Mutta se, niin kuin, se kaikki, ja sitten mä niin kuin syksyllä häntä tosi paljon sieltä eti, ja se niin kuin
kaipaus ihmiseen, jota sä et tunne, oli semmoista, jota mä en osaa selittää. Ja se veti hirvittävän nöyräksi siihen tilanteeseen liittyen. Et sit kun yhdenkin kerran, sit kun nopeasti kahvilas lähti, niin sit kun mä lähdin sieltä, niin mulla oli meni rappusiin, niin mun pakko ottaa kaiteestakin, niin kun polvet oli ne pehmeet. Ja mä luulin, että mulla on aivoinfarkti tulossa, ja mä pyöristelin kieltä, ja mut meni sen lounastapaamiseen, ja sitten frendi kysyi, että mitä sä teet? Mä sanoin, että ei, kun mä veikkaan, että mulla on aivoinfarkti, ja se nuori nainen, se kuunteli sen jutun, ja sitten Tuomas, että sulla on vaan voimakas tunneperäinen kokemus. Niin mä olin, että ei, minulla ei sellaista tapahdu. Kato, se oli sitä vanhaa. Kyllä. Mutta niin se vaan kävi. Ja se tavallaan niin kuin koko tämä prosessi, mikä niin kuin tämän isän kuolemaa, tämän kaiken niin kuin sieltä lähtenyt, niin itse asiassa Laura käynnisti sen ihan vaan ilmaantumalla ja aiheuttamalla semmoisen tunnekokemuksen, mitä mä en voinut lokeroida laittaa johonkin boksia ja heittää pois, vaan se oli niin kuin, että kuka sä oot. Niin se veti mut niin nöyräksi tämmöisiä tunnekokemuksia kohtaan, että mä sitten lopulta pystyin niin kuin käymään läpi tämän prosessin, minkä sitten Hilkkaaneja niin kuin viimesteli, tai heidän avulla viimesteltiin, tai viimestelin. Itse asiassa nyt kun ajattelin, tähän vaadittiin niin kuin, tosissaan niin kuin kolme naista tähän suorittamaan hyvin eri rooleissa, sanotaanko näin, mutta että pääsin tähän pisteeseen. Nimenomaan Laura järisytti mun maailman siinä, että niin kuin voi olla tämmöinen kohtaaminen, ja sitten Hilkkaaneja ravisutti mun maailman ja niin kuin muuten. Ja näiden kombona, niin mä oon saanut nyt tämän asian oikeasti niin kuin käsiteltyä. Ja se on ehkä niin kuin paras lahja, mitä ihmisille voi antaa. Eli nämä Juudakset antoi mulle, ei Laura ollut ainakaan toistaiseksi Juudas, niin antoi mulle oikeastaan parhaan lahjan, mitä voi ihmisille antaa. Et oikeasti, kiitos teille. Ja tosta haluaisin ehkä sanoa sen, että moni saattaa tulkita se vähän niin kuin hölmönä, että miksi sä puhut edes tämmöisestä asiasta, että miksi sä haluat löytää tämän ihmisen. Mutta henkilökohtaisesti mun mielestä on tosi silleen rohkeata ja mielenkiintoista, että sä haluat ja uskallat sen tuoda nyt niin kuin avoimesti esille, koska nykypäivänä ei varsinkaan miehet uskalla lähestyä naisia niin kuin... Nyt unohdetaan tämä koko konteksti, mistä me ollaan tässä puhuttu, mutta ylipäänsä se, että uskallatko, jos sä näet mielenkiintoisen ihmisen, niin uskallatko sä pyytää häntä treffeille? Niin. Uskallatko sä pyytää häntä kahville, mikä on, pitäisi olla ihan silleen neutraali, että hei, sä oot kiinnostava ihminen, mennäänkö kahville? Silleen, that's kyllä, fine. Ei pitäisi olla kovin jännä tilanne. Että se pitäisi uskaltaa tuoda esille. Ja sitä ei ihmiset... Varsinkaan miehet, ehkä edelleen oletetaan vähän sitä, että miehet tekee aloitteen. Mun mielestä on tosi hienoa, että sen pystyy käyttämään tällaista julkista mediaa ja työkalua, että tuot sen esille. Mm. Sekin on jo mun mielestä esimerkillistä toimintaa, ettei vaan jätä sitä asiaa roikkumaan. En mä niinku pystynyt, ja sitten kyllä mä mietin tätä pitkään, että voinko mä nyt tähän ruveta tämmöiseen julkiseen hakemiseen, että ei minä nyt sen musta tee, että tämähän on noloa, mutta sitten ajattelin, että paskat. Ja silleen, mutta se on tosissaan, mä itse tunnistan, kun mä olen tosissaan 20 vuotta parisuhteessa, niin mulla on tää niinku, on sit mennyt vähän opiskelessa tähän niinku deittailukuvioon, mutta toi on kyllä niinku, toi on niinku valitettavaa, että ei uskalla. Mä tunnistan sen, että ei uskalla mennä juttelemaan, mutta siihen pitäisi vaan niinku mennä, että kyllä se sit siitä niinku kehittyy, että et niinku paljon puhutaan, niinku katsoo tiettyä sosiaalista mediaa seuraa, niin paljon puhutaan siitä, että miehet lähinnä katsoo sitten muuta asiaa ja ei niin kuin tämmöiset reaalikontaktit ei tuu, niin kyllä se on huolestuttava kehitys. Mutta siihen liittyy niin kuin nämä kaikki vielä tästä, mitä mekin ollaan puhuttu ja muuta, mutta et se, että et niin kuin, mut mikään ei mun mielestä saisi niin kuin estää sitä. Nyt ei muuta kuin, tiedätkö seuraavan kerran, kun näet jonkun vaikka, tai naisen kadulla, niin jos kiinnostaa, niin heti vaan juttelemaan. Mut ole kohtelias silleen, että se lähtee yleensä siitä liikkeelle. Mutta tämä on niinku, nimenomaan jo, että tämähän on, mä en itse asiassa tota kulmaa ajatellut, mutta tämähän on hienoa, jos tämä kannustaisi tälle, että miehetkin voi käyttäytyä tälleen höpsösti ja julkisesti tunnistaa rakkautta, tai mikä tämä nyt on tämän Lauran kanssa kyse, ei se ole selvinnyt. Niin, mutta kuitenkin ihastustaan sanotaanko, kiinnostustaan sanotaanko näin. Ei kun go for it. Kato, rakkaudella maailman paremmaksi. Todellakin. Ja ehkä toi just, minkä sanoitkin tuossa, että hyvän maun rajoissa. Sille, että sun, jos sä et tiedä rajaa, että mikä on hyvä ja huono maku sinne, että miten teet sen ensimmäisen aloitteen, niin sit kannattaisi
jostain lähteä opiskelemaan ennen kuin teet sen aloitteen, koska se ajaa pois. Mutta no, mä kyllä uskon tähän, tiedätkö, kokeile ja erehdy, koska mä oon, tai erehdyksen kautta oppimiseen, siis, koska mä oon tehnyt sitä. Joo, se, siis, mutta se on ihan jokainen tyylillä. Mutta se on ikävä tämä nykymaailma, on tällainen deittikulttuuri, kun se on online. Mm. Ei ole sitä fyysistä kanssakäymistä, ja sitten se on hyvin weird, ja sitten jostain olin kattovina niistä statseja, että tämä nyt on ihan karkea heitto jostain, hämärästi muistan, että jos vaikka naiset pelaa Tinderia, niin niitä kiinnostaa 4 ihmistä 50 niin kuin hyvässä, joo, hyvällä prosentilla, hyvällä tuurilla, ja sieltä jos joku mies on tällainen, että se nainen kiinnostuu, niin todennäköisesti 90% muistakin naisista on kiinnostunut tästä samasta miehestä. Mm. Ja siinä nyt tietyt asiat määrittelee ulkonäkö tietysti ja varakkuus ja näin poispäin, mutta se, että miten sitten ne loput miehet, mitkä ei kuulu tähän kategoriaan, niin kyllä silloin pitää ottaa itseään niskastakin ja alkaa tekemään niitä aloitteita ja niin olemaan rohkeampi. Niin, olen nimenomaan. Ja sitä, kyllä mä uskon, että tämmöiseen niin kuin itsekehitykseen, niin kuin mä oon tehnyt sitä koko elämäni siinä. Että niin kuin aloitteita toki, mutta parasta on pyrkiä niin kuin siihen tilanteeseen, että sinä et niin sanotusti saalista on väärä sana kyllä nyt tähän, mutta mikäkö on. Sinua tullaan hakemaan, ehkä sun tarvitsee ainoastaan hakea. Se ottaa aikaa ja se ei ole niin yksinkertaista tietenkään semmoinen asia, mutta se olisi, hyvä pyrkiä. Miehen niin kuin itsekehityksen kautta se tavallaan sekin prosessi niin kuin helpottuu. Toki minä nyt olen julkaissut tämän videon niin kuin tässä naisen perään. No en itke vaan täällä kyllä. No joo, mutta ehkä siihen. Mutta siis se, että ei niin kuin, mun mielestä niin kuin joku on sanonut hienosti, että ei sun koskaan täytyisi hävetä niin kuin, tai joutuisi häpeä ihastumisen tai niin kuin rakastumisen kokemuksen kertomista toiselle. Ei koskaan. Että jos siihen maailmaan mennään, niin sit on aika pahasti asiat. Joo, se reilusti vaan avautumaan, että pahinta mitä siinä voit saada, niin on oppimiskokemuksen. Parhaimmillaan saat puolison. You never know. Mutta se ei varmasti ole häviä. Se on ihan saletti. Tosiaan tuohan se tulee niinku itseluottamukseen, että on valmis vaan näkemään vaivaa ja näkemään energiaa sen eteen, että lähestyt ihmisiä. Jos tälleen niinku rationaalisesti miettii, niin kuinka moni nainen pahoittaa mielensä siitä, että mies esittää olevansa kiinnostunut niin kuin hyvässä maussa. Vaikka olisit varattu naimisissa ihan sama, niin se on vaan niin kuin kohteliaisuus. On se kohteliaisuus. Toki mulle on sekin käynyt, mutta mä oon toisaalta minä. Eikä sekään, niin tuli mietittyä, että oliko sitä nyt tämä lähestymiskulma kaikki ihan oikein, luiko näin. Kyllä se on oppimisprosessi. Se on tosi mielenkiintoista ollut heittäytyä tähän. Niin kuin, tiedätkö, sä olet 20 vuotta pois deittimarkkinoilta ja sitten niin kuin tähän uudestaan. Niin kyllä tämä hyvin mielenkiintoista on ollut, sanotaanko näin. Vähän ehkä erilaista, mutta onko sulla tähän loppuun, taas käytiin vähän syvemmällä, niin mitään viimeistelevää lausetta tai ajatusta, minkä haluaisit jättää? Niin ei, kyllä se mun mielestä oli edelleenkin se, minkä mä sanoin alussa, että ihan sama mitä sulla tulee vastaan, mitä sä koet, niin jos sä otat sen, niin kuin, tai olet kokenut, otat sen niin kuin oppina siitä, tai otat sen oppina nimenomaan siihen, että mihin se on valmentanut sut ja missä sä oot nyt, niin hyvin monet kaikki asiat muuttuu oikeastaan niin kuin hyviksi. Elämän kokemukset, jotka auttaa sua eteenpäin. Et sillä ajatuksella kun menee, niin elämä alkaa näyttää ihan toisenlaiselta. Kiitos Tuomas jälleen kerran, kun avasit omia henkilökohtaisuuksia. Ja ei muuta kuin, että laitetaan kaikki linkit, mistä ollaan puhuttu, niin tuohon kuvaukseen käy lukemassa. Tässä on pureskeltavaa ja mun puolesta erittäin hyvää matkaa sinne Atlantin toiselle puolelle. Kiitoksia.